No, mitä homma tehty? Ei sitten muuten kuin hyvää päivää jatkoa vaan. No ei tiedäkö vittu mitään. Nyt kävi niinku niin, että minun pienin päin. Ja minun vanhemmat on sitä mieltä, että Siu ja minua meidän pitää vittu ottaa oikeesti tätä vastuu. Eli on niinku raskana, jos et tajunnut. Tajuusitko? Voi vittu.